Ei muuta kuin morjesta kaikille. Tällä kertaa vuorossa on suomalaisten suomalaisille suunnittelema Ahti Games Casino, joka tosiaan on julkaistu toukokuussa 2018. Eli silloin kun tätä videota kuvaillaan, niin voidaan puhua aika lailla tuoreesta kassusta näin kesäkuussa. Sivusto on tosiaan luonnollisestikin suomenkielinen asiakaspalvelua myöten, tarjoaa verovapaat voitot ja niiden lisäksi saitilla on normaalia laajempi pelivalikoima, eli ennakkoon tämä peruspaletti on aika hyvin tassussa täällä. Ahti Games Casino tosiaan pyörii ja operoi Skill on Netin alustalla. Ja esitalletusbonuksena kassu tarjoaa tosiaan superkierroksen per talletettu euro aina 100 euroon saakka. Eli satasella saa siis esimerkiksi luonnollisestikin 100 kappaletta näitä superkierroksia. Ja tämän lisäksi tosiaan eksklusiivisena extra bonarina, näin voidaan sanoa, niin saa Ahti Gamesille tosiaan 30 extra kierrosta vielä kauan päälle. Ja se kannattaa ehdottomastikin totta kai poimia pois. Ja kierrätysvaatimus näille ilmaiskierrosten voitoille on 30 kertainen. Ja yhteensä bonus on siis 100 euroa plus 30 ekstra kierrosta. Sano tuossa aikaisemmin, että pelivalikoima on täällä todella laaja ja se oikeasti pitää paikkansa, nimittäin pelejä on tarjolla noin 1200 kappaletta ja suosituista valmistajista muun muassa NetEnt, Microgaming, Yggdrasil, muun muassa näin muutama mainitakseni on mukana tarjoamassa pelejään. Erityismaininta on annettava tälle peliaulalle, joka ennakkotietojen mukaan täällä on ihan ykköskorin juttuja. ja Jaottelu onnistuu usealla eri tavalla, muun muassa valmistajittain, ja aulan pitäisi olla suhteellisen silmää miellyttävä. Kohtalaisen selkeä, helppokäyttöinen. Se nähdään tietysti totta kai vasta kohta omin silmin. Kokonaisuutena kuitenkin käsissä on todella positiivinen suomalainen uutuus joka tarjoaa laajan pelivalikoiman ja hyvän eksklusiivisen bonarin. Asiakaspalvelu tosiaan palvelee täällä myöskin Facebookissa, Twitterissä, Instagramissa. Ja maksutavoista pitää mainita myös totta kai se, että normaalien talletustapojen lisäksi Ahti Games Casino ottaa vastaan myöskin bitcoineja. Kyseessä on siis kasino, joka pitäisi soveltua myöskin vaativalle kasinojyrälle, eli mennään katsomaan, pitääkö tämä oikeasti paikkaansa. nimittäin nettikasino.com on tuttuun tapaan paikka, mistä me löydetään kaikki tarvittava, kuten myöskin linkki tänne kasinolle. No niin, olemme saaneet rekisteröitymisen ja myöskin talletuksen suoritettua tänne Ahti Games kasinolle, niin kuin kuvasta näkyy, ja visuaalisesti tämä ei tarjoa juurikaan mitään maata mullistavaa, aula on hyvin, hyvin tota niin, peruskauran näköinen. Okei, okay, tämä on tietysti tämä ensimmäinen kuva. On hieman erilainen totta kai, mitä kilpailijoille, mutta muutenhan tämä ollaan oikeasti hyvin peruskauraa. Ei mitään, mitään, negatiivista, ei sen kummempaa positiivista. Tämä näyttää hyvin, hyvin totta simppeliltä, toimivalta setiltä. Täällä on todella tosiaan pöytäpelejä, löytyy rulettia, blackjackia, löytyy myöskin live-kasinopuoli, mikä totta kai siellä on myöskin, myöskin tarjolla. ja, ja totta niin, näistä mulla ei ole mitään hajua, mitä nää on, mutta ilmeisestikin vähän, vähän tota erikoisempaa peliä täällä on myös tarjolla. Löytyy, löytyy videopokeria ynnä muuta sellaisille, jotka tykkää, tykkää näitä pelailla. Jackpot-pelit, ne on myöskin tänne jaoteltu erikseen, eli niille, jotka tykkää näitä jackpotteja sitten haeskella, niin tota, oma kategoriansa näihinkin sitten myös löytyy. Tota, ja täällä tosiaan onnistuu myöskin valmistajittain, niin kuin tuossa aikaisemmin käytiin läpi, eli täällä on mahdollista nyt ö, näiden kymmenien, kymmenien valmistajien joukosta hakea ne omat suosikit, mikä, mikä totta kai on siis ainakin allekirjoittaneelle erittäin tärkeä ominaisuus netti nettikasinolla näin vuonna 2018. Tota, niin, ei mitään. Aula oikeastaan antaa sen, minkä lupaakin. Nyt me käydään etsimässä joku mielenkiintoinen slotti. Jepolis, löysimme mielenkiintoisen näköisen Respin Rhino nimisen slotin täältä ja niin kuin kuvasta näette, homma toimii kuin ajatus, ei pahaa sanottavaa tästä, eli tota, siinä mielessä niin, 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 pelit toimii niin kuin pitääkin, ei ongelmia tämän kanssa. Muutenkin niin kuin sanottu, niin, niin, niin suomalaisten suomalaisille luoma ja suunnittelema uutuuskasino, niin kyllähän tätä kannattaa tukea, tämä on oikeasti siis positiivinen yllätys. Ei, ei mulla ei ole oikeastaan mitään pahaa sanottavaa tästä. Aula pitää se, minkä lupaakin. Jaottelun valmistajittain onnistuu, eli siinäkin mielessä homma on täysin, täysin loistavasti hanskassa. Ja myöskin niille pelaajille, jotka tykkää, tykkää talletuksia tehdä bitcoineilla, niin kuin sanottu, niin myöskin bitcoineilla pystyy talletuksia, talletuksia täällä tekemään. Eli, eli tota, siinäkin mielessä vähän tämmönen erikoisuus, niin se löytyy täältä. Täältä Ahti Games kasinolta, Ei muuta kuin käykää napsaisemassa, napsaisemassa toi Ensi talvetus bonus pois, eli ne on superkierrokset. Voin lämpimästi suositella. Toimiva kasino pitää sen, minkä lupaa. Ei muuta kuin peli on näin kaikille ja pelaamisiin. Morjesta!